Olisiko tämä Original Cast episode number 12? Meillä on nyt Toni Kohonen sekä Perneli Jani tänään. Hei, nopea kysymys ihan ennen kuin saavutetaan päästään parempiin aiheeseen. Niin mä kysyn teiltä lupaa yhteen juttuun, että onko tämä ihan ok teidän mielestä. Elikkä mulla on tulossa vieras, että Tonihan tietääkin kuka tänne tulee, eli saksalainen kehorakentaja tulee tänne yli huomenna. En ole ikinä tavannut henkilöä. Me jutellaan kyllä joka päivä, laitellaan videoviestejä tälle ja ollaan jo tutustuttu sillä vähän WhatsAppin kautta, mutta se tulee mun luokkeen asumaan ja näin. Ja mun mielestä olisi niinku tosi hauska juttu, että mä niinku, kun se tulee tänne, niin heti lentokentällä mä antaisin semmoisen taikakeksin silleen. Mä en tietenkään sano sen niinku ravintosisältöjä. Niin onko se niinku ihan ok teidän mielestä? Kumminkin mä katson sen perään ja tälleen. Mä sanoin, että itse ehkä vähän loukkaantunut, mutta sä teet niin kuin parhaammaksi sä näet. No se varmaan riippuu hyvin pitkälti siitä, että niin onko se niitä vihreän linjan miehiä muuten, että se saattaa olla aika vittumoinen juttu, jos se ei muuten käytä. Se on pieni yllänyt. Niin se sanoi, että se on niin kuin sillai, että kyllä se tykkää silloin tällöin kyllä, että ei se mikään niin kuin päivittäinen tyyppi ole, mutta sanotte kerran 2 kuussa. Mä ajattelin, että se tulee hirveästä jetlagista. Se on reissannut 20, 30, 40 tuntia. Ihan niin kuin päiväkaudet kaikki sekaisin. Niin sitten vielä sekoittaa sitä pakkaa sille oikein niin kuin bensaa liekkeihin, tiettäks ne, tyylisesti. Niin sitten se menee kyllä. Se tulee sopivasti vielä niin kuin 2 aikaa iltapäivällä, niin mä ajattelin, että joo, se kestää vaan 10 tuntia, niin se on niin kuin, se voisi olla hauska. Se voi olla sen verran väsynyt. Voisi sanoa, että oikeasti itteni saattaisi tuossa vaiheessa niin kuin älyä, kun se rupeaa nousemaan ja vittu niin kuin tajua, että on niin väsynyt, että ei enää kiinnostaisi edes yhtään mikään. Niin se olisi varmaan, niin kuin, en tiedä, kannabispäissään tuskin hirveästi tekee mieli lyödä ketään. Eihän me mistä kannabiksista puhuttu, mutta taikakeksi. Avaruusta taikakeksi, niin sanotaan näin, että niin, ehkä ensimmäisen kerran saat joltakin taikakeksi päissäsi nenää. Okei. No, sitten mä teen sen silleen, että mä pyydän Mellu antamaan sen. mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Niin, eli se on periaatteessa jo päättänyt, että se joka tapauksessa annetaan sille se keksi. Niin, eiköhän se nyt. Se on vähän niin kuin tervetuloa Brasiliaan. Ei, tuossa voisi olla ehkä sille, että ihan kohteliasti tarjoat hänelle puolikasta keksiä, että tässä olisi syödäänkö puoliksi, my friend. Niin, no itse se pitää tehdä sille, että itsekin pitää syödä, että se on reilu. Kyllä, kyllä juuri näin. Että täytyy tätä sitten näin päin. Hei, Toni, jännittääkö huominen leikkaus? Ei, tuo nyt oikeastaan sille jännitä, että siinähän nukutaan yhtä aikaa, ei olla hereillä, niin ei se oikeastaan. Niin ihmiset, jotka ei siis tiedä, niin eikä Tonilla katkesi ihan kokonaan ojentaja jänne tuolta. Eikö joo, se lähti totaalisti irti. En tiedä, se ei enää ole hirveän musta tuo käsi. En tiedä, näkyykö tässä varjoja on vaan. Mä näen vähän se. On tuolta mustana ja se ei niin kuin jännity tuo, oikeastaan tuo hauviskaan. Se näyttää jotenkin semmoiselta, ei näytä edes omalta kädeltä. Niin kuin jotenkin, että se ei niin kuin tuo hauispuolikaan ei vastaa, ja sitten ojentaja on tulla ylhäällä, ja sitten siinä on vielä vettä päällä niin kuin pirusti, niin jotenkin näyttää semmoinen laiha läskikäsi, tiedätkö? Se ei kipeä kuitenkaan. Ei, siis se ei ole niin kuin, siis jos meidän ojentajaa täydellä niin kuin käytät, välillähän vaistumaisesti unohan, että siellä on niin kuin ojentaja jänne irti. Sitten kun pamautan se täydellä vaikka jännitykseen, niin se käsihän ei liiku mihinkään. Niin kuin tuosta kyynärpäästä eteenpäin, että se ei ojenna tuota kyynärvartta, mutta se lihas pomppaa tuonne niin kuin takaolkapään luokse. Joo, joo. Että se on niin siitä jännitys. Mä voitaisiin vähän miettiä, että mitä ongelmia, koska sulla on oikea käsi, sä oot oikein kätinen. Niin mitä arkisia ongelmia sinulla tulee olemaan tässä nyt, koska sinulla tulee olemaan se käytännössä käyttökielossa ainakin muutaman viikon. Heti ei kannata olla meillä persen pyyhkiminen varmaan aika haastavaa. Kyllä se vasuri on, siis se on, saattaa vähän ehkä kakka jäädä poskille, mutta siis se on niinku varmaan oikeasti semmoinen ainut asia, mitä just mietin, mitä sanoin Ellullekin, että niin pitäisi olla se samanlainen vessanpönttö kuin sillä Taimaassa oli, mitä kävi testaamassa, mikä pesi sen perseen siellä sitten ihan nappia painamalla, että nyt voi tulla, niin kuin, en tiedä, bokserissa on jarrujälkiä, kun tulee huolimattomasti pyyhittyä nyt sitten seuraavat pari viikkoa.
Mut kun siellä on ihan salee, tulee asioita, mitä me ei ajatella nytten, tiedät sä. Niin kuin niin asioita, joissa tarvitaan esimerkiksi kaksi kättä. Onko sulla automaatti vai manuaaliauto? Onneksi on automaatti. No, sit sä pystyt käytössä jo ajaa sitä. Mutta siis kaikista vaikeinta tulee olemaan varmasti niin kuin joku, me mietin, kun Elina on lähtenyt, niin kuin, tiedätkö, töihin, niin miten helvetissä me laitan jonkun niin kuin paijan päälle? Tai siis sukat jalkaa. Et sä vaan laita. Siis, niin, en vaan laita. Et se on niin kuin, tai jonkun vetoketjun kiinni jostain. Mieti, kun me vejään jonkun hupparin päälle, jonkun löysän tuommoisen vetoketjuhupparin, mikä on helppo laittaa. Sitten me mietin, miten se vetoketju saan kiinni. No en helvetti mitenkään. Et ne on varmaan niitä hankalimpia juttuja, tuo pukeutuminen. Jos mietin, että mulla on tämä hermokipu mun kädessä, ja on ollut tosi paha yksi päivä, niin mä en vittu pystynyt sitruunaakaan puristaa, tiiätsä, koska et sä yhdellä kädellä pysty, koska se koko höskä lähtee pyörimään, että sun pitää se kiinni ja puristaa. Sitten kun se on muovinen kippu, mä voin laittaa sitä mun jalkojen väliin, että se pysyy siinä paikallaan, niin mä pystyn edes puristamaan itse sitruunaa yksi päivä tuossa. Kaikki tällaisia asioita tota, ei oikeasti ajattele, kuinka tärkeä ne niin molemmin käsen toiminnallinen funktio on. Niin, tota, ja mä just mietin, että kun tämä aika on ohi ja näin, sä oot kokenut ja käynyt tätä hetkeä läpi, niin sit sä varmaan voit sanoa, että ei vittu, ettei ikinä arvaa, kuinka haastavaa just joku painonlaitto päälle on. Tai onko Janilla ollut mitään operaatioita, niin kuin tommosia? Onko sulla hajonnut reena tässä ikinä mitään? Ei, siis mä oon säilynyt kyllä ihan, voi sanoa, että ihan vaurioitta. Jos se nyt sanotaan kolottavia polvia lasketa, niin ei mulla kyllä koskaan ollut mitään. Mutta ei mulla kyllä koskaan ollut voimaakaan, niin sekin on edesauttanut, että ei ole tullut loukkaantumisen. No mulla on taas ei, voimaa enemmän niin kuin tuossa punnerruksessa. Mulla on molemmat rinnat revennyt, ja sitten mä skeitatessa poikkasin takareiden, tai reväytin sen pahasti, että ihan pikimustaksahan se meni. Toki mulla ei ole vieläkään. Sanoa, Toni. Jani aloitti ensin. Niin siis toki, jos tota, sitä syöpäkasvaa ei lasketa, niin se nyt on semmoinen, mikä operoitiin 3 kertaa, mutta ei oikeastaan mitään muuta. Mä oon kyllä ihan ehjänä pysynyt. Joo, siis niinku, tämäkään ei mulla, niin eihän tämä mennyt niinku oikeastaan reenatessa. Tämähän oli tapaturma. niinku tein vinopenkki lämmittelysarjoja, siinä oli 120. Painoa sarjat piti tehdä saada 70. Niin siinä saassa 20 ei ollut ketään takana ja mietin muutaman toista. Ja tiedätkö, niin kuin heitin sitten tälleen telineeseen ne painot, niin sehän saatana pomppasi sieltä telineestä takaisin se paino. Ja käsi tälleen rentona sinne alle, kun se paino tippui siihen päälle. Niin en voi sanoa, että olisi vieläkään mennyt reenatessa, niin kuin tullut loukkaantumista. Mulla kävi toi sama, mutta Smithissä ja 160 sarjapaino. Ja se pomppasi sieltä poin. Ja onneksi mä jotenkin kerkesin heittää tälleen mun ranteet ja kyllä, että mä en niin kuin, mennyt paskaksi. Ja mä just kerkesin niin kuin, heittää näin. Ja se tippui vaan tuon rinnalle. Ja sitten mä vaan jatkoin sitä sarjaa sen jälkeen. Mutta siinä olisi voi. Se näytti tosi pahalle. Mutta mulla oli joku suojelusenkeli siinä just katsomassa mun perään. Mutta, tota, mutta joo, mulla on käynyt tuo sama juttu kuin Tonilla. Ja just niin kuin, ihan tyhmää huolimattomuutta. Tiedät, semmoista, niin kuin, että voi vittu, miksi mä niin... Mä niin kuin kompastut, kun sä kävelet suoraan kadulla, niin kuin, että no niin, kompastut omiin jalkoihin tyylisesti, että joskus näitä vaan tapahtuu. Mutta se on jossain vaiheessa, se joka tapauksessa tulee, ja niin kuin jokainen varmasti, niin kuin ainakin katsoo ammattikehon rakentajista, niin kyllä sillä jokainen on käynyt niin kuin veihe alla joskus. Kyllä. Että, niin, mä en ole käynyt kyllä, mutta joo. Ja sitten niin kuin, jotenkin nyt en tietysti, sanotaan näin, että mulla nyt olisi pitänyt ruveta vähän kovempi jakso alkamaan ja niin sanotusti niin kuin painaa kaasua. Kaikki tietää nyt ihan suoraan, mitä se tarkoittaa. Niin tota, mutta niin tota, ei sitten keretty sitä aloittaa ja nyt tulee sitten pitempi jakso tämmöistä niin sanottua ylläpitävää reeniä. Sitten, että sitä on kuitenkin melkein tuolta kisoista asti, niin tässä jos 4 kuukautta palautetaan vielä tuosta ojentajavammasta, niin tulee pitkä huili. Miten muuten, Toni, oot sä yhtään vielä ajatellut, että aiot sä vaihtaa sitä sun treenityyliä nytten? Et kun sä pystyt käytännössä kuitenkin reenaan jalkoja,
Ehkä jotain kyykkyä pystyy heti leikkauksen jälkeen, koska sun käsi on varmaan jossain kantosilässä, mutta jossain smitissä ja ehkä prässäkin voi olla vähän haastava, jos et sä pysty kunnolla pitää kiinni. Mutta aiotko sä vaihtaa jotenkin sun strategiaa nyt tähän niin kuin jaksoa jakso? No nyt esimerkiksi siitä asti, kun tuo meni tuo käsi, niin jalat on otettu 4 päivän välein, että siellä on niin kuin toinen reeni on 4 liikettä etureisiä, 2 takareisiä ja sitten on 3 ja 3. Joo. Se toinen. Ja nyt on pakko tietysti haistella sitä tilannetta vähän silleensä, että kun tässä nyt mennään semmoisella niin kuin sävytyksellä, että se palautuminen ei ole niin kuin siellä ihan sitä kehonrakentajan kärkiluokkaa tällä hetkellä kuitenkaan, niin pitää olla tarkka, että miten sitten tekee, että tänään oli sitten semmoinen reeni, että tein vähän tarkemmin, että en ottanut niin isoja kuormia, koska tuntui jaloilla, että miten viimeksi jalat sunnuntaina. Ja joo, tässähän nyt olikin vain 3 päivää väliä, koska huomenna on leikkaus. Huomenna olisi vasta pitänyt tehdä jalat, mutta kävin tekemään ne varastoon. Niin piti ottaa oikeasti vähän kevyemmät, tai no silleen niin kuin kevyemmät ja kevyemmät kuormat, ei niin rajut. Ja tehdä vaan tarkemmin, että ei sitten käy mitään, koska ne jalat on vielä kipeät ja ne on vielä palautumassa, eikä ihan sinne feilureen asti sitten niitä sarjoja. Hmm. Et pitää sen oman palautumisen mukaan haistella aina joka reeni, että mitä tekee ja millä tavalla. Mä haluan kysyä nyt, mä vähän kiusaan Toni nyt. Me juteltiin Tonin kanssa, myös sanoin, että ja nyt sä kasvatat isot pohkeet. Ja Toni sanoi, Toni jo heitti vähän niin pyyhkeekään, no ne ei kasva vaikka mitä tekisit. Nyt on yritetty kaikki. Niin. Väitätkö sä Toni oikeasti, että sä oot oikeasti yrittänyt? Koska älä vielä keskeltä, koska mä ihmiset aina sanoo, että ei mun pohkeet kasva, ihan sama, mä oon yrittänyt kaiken. Sitten yleensä kysyy, no mitä sä teet? No mä yleensä teen 4-5 sarjaa seisteissä, mä teen yleensä istuen ja mä teen siihen jonkun jutun. Sitten mä kysyn, no mitä sä teet hauikselle? No yleensä mä teen dropsarjan hauikselle aluksi ton, sen jälkeen mä teen klustereita hauikselle tolleen, mä teen supersanaa sen jälkeen ton ja ton liikkeen. Niillä on hirveät ideat, mitä ne tekee hauikselle. Mä mietin, no miksi mä kuulun tätä samaa asiaa pohkeista? Miksi et sä tehnyt supersarjan, restpauseja, klustereina ja kaikkia näitä? Niin oot sä sitä mieltä, että sä oot kokeillut kaiken jo tavallaan pohkeelle? Vai voisiko siellä olla joku, että no hei, otetaan vielä yksi ylimääräinen pohjereeni viikko ja tehdään vielä joku superkombo, tai ootko sitä mieltä, että sä oot testannut kaiken ja sä oot tavallaan heittänyt pyyhkeen kehään, vai voisiko siellä olla vielä, että okei, no nyt on aika hyvä saama tällaista pohkeita. En tietenkään, että niin, siis kyllähän ne mun pohkeet niin kehittyy, ja onhan me niihin kehitystä saanut tuossa Patrikinkin kanssa ollessa, että sen on huomannut, että se niin kuin ehkä kehittää niitä parhaiten, kun tehdään vähän, mutta kovaa, mutta useasti. Mä olen samaa se oli se, millä ne rupesi silloin vastaamaan. Ja nyt mä oon tehnyt sitten itse asiassa nyt, kun muuttui tämä reeni tämän loukkaantumisen myötä silleen, että on se jalkareeni, sitten on yläkropan työntävät, vasemman puolen työntävät, vasemman puolen vetävät ja sitten on jalat ja sitten on lepo. Niin mä oon tehnyt joka toiseen reeniin pohkeet, joka toiseen reeniin vatsat. Okay. Sitten aina niin kuin reenin perään, ja se on ihan joku nousevasti 3-4 sarjaa melkein sinne feilureen niitä pohkeita nyt, että me kokeilen silleen vaihan toistoaluetta aina, ja sitä, että teenkö prässissä vai istuen ne pohkeet. Joo. Joka toinen kerta mullahan olisi pohje priorisaatio silloin, niin mähän aloin, että mä kyselin kaikilta ihmisiä, joilla on isot pohkeet, miten sä teet pohkeita? Mä niin kun yritin pölliä sitä tietoa, niiden triksejä, tiedätkö, sieltä täältä tuolta. Ja sitten mä olin silleen, no kaikki sanoi vähän samoja juttuja, eri juttuja, ja mä tulin siihen lopputulokseen, että mä teen samat jutut, mitä mä teen kaikilla mun mullekin kehoilla. Eli yleensä on se perus, tehdään 5x5, vaikka kyykkyjä. Kuka tekee 5x5 pohkeille? Mä en ikin kuulkaan. Mä laitan 5x5 pohkeet, mulla on 200 kiloa smittiseisten pohkeita, ja 5 semmoista vitun raskasta, kontrolloitu hidasta toistoa, tietsä, ja sitten kaikki venytyksiä kuorman alla, supersarjoja, klustereita, ja siinä mulla on esimerkiksi sellainen kombo oli, että vähän kevyemmällä kuormalla, täydellä liikeradalla, 100 toistoa seisten pohkeita smitissä, restpausella, ja siinä menee ehkä 5-10 minuuttia, mutta pohkeet ihan aina tulehduskipeät. Ja kaikille asiakkaille, joilla mä oon tehnyt, kaikki valittaa, mikä vittu mun pohkeet vaivaa, kun mä oon jalka enää liikutettu. Mä keräsin tosi monia erilaisia, ihan niin kuin yö ja päivä variaatioita niille pohkeille,
meillä 4 kuukautta, niin mä sain ne kasvamaan, ja 4. kuukaudessa mä kehitin pohkeet enemmän, mitä mä olin aikaisemman 10 vuoden aikana kehittänyt. Että siksi mä vaan vähän niin kuin yritän herättää ideoita, että jos sulle tulisi jotain niin kuin mieleen tuohon, niin Onko Janilla jotain semmoista lihasryhmää, mikä on, pistää vastaan niin perkeneesti? Etureidet. Etureidet on se. Niitä itse asiassa, saa hinkata. Aina aikaisemmin pohket on ollut se ongelma, mutta nyt vaan niin kuin me ollaan vedetty, Bulli on laittanut semmoisen ohjelman, että niin kuin failure, mitä se oikeasti on, niin se vedetään niin kuin sinne asti, niin mun pohket on kyllä kasvanut oikeastaan 1,5 vuoden aikana ihan niin kuin tuntuvasti. Että kivun ja oikein kivun yli, niin kyllä kehittyy. Ja se ei vaadi oikeastaan mitään muuta kuin meillä on 5 suoraa sarjaa ja kaikki failure. Joo, siis tuo niin kuin kuulostaa vähän niin kuin siltä, just mitä niin kuin itsekin mietin, että kuinka niitä pitäisi treenata, että se ei niin kuin, tiedätkö, syö sun muuta palautumisrepertuaaria. Kyllä. Itse tässä miettii just sitä, kun tässä nyt treenataan oikeasti nuo vasemman puolen, kun tehdään joku vasemman puolen työntävät ja vetävät, niin onhan se niin kuin kokonaisvaltaisesti, se on ihan haista paska reeni. Siis ei se tunnu niin kuin semmoiselta rankalta reeniltä. Mm. Sitä myös miettinyt nyt, kun me teen sit 4 päivän välein niin kuin reidet ja sit teen niitä pohkeita joka toisessa treenissä, kun se palautumiskapasiteetti taas on niin kuin, se on suunnattu kokonaan melkein alakroppaa, ettei yläkroppa sitä tarvii, niin tuleeko nyt, se on mielenkiintoista nähdä, että vaikka mennäänkin niin sanotulla tämmöisellä palauttelulinjalla tässä, niin että tapahtuuko asioita? Mä oon ihan varma, mä oon ihan varma, että Toni tekee siinä alakertaan jonkinnäköisen dramaattisen muutoksen, miltä sun kroppa tulee näyttää tässä 4 kuukauden aikana. Tonilla on niin sairas se työmoraali. Siis Toni on niin kuin Suomen Dorian Yates, treenaa sen saatanan läävässä ihan oikeasti, ja muutenkin savolainen juro. Ihan järkyttävä omistaja. Mä oon ihan varma, että sä tämän 4 kuukauden aikana, kun sulla on käsi paskana, niin sä tuut tekemään jonkinnäköisen niin kuin muutoksen sun fysiikkaa. Että sulla niin kuin se keskittyminen siitä kokonaisvaltaisesta keurakennuksesta siirtyy johonkin 1-2 kohdistettuun juttuun. Mä oon ihan varma, että sulla herää joku tällainen. Sitten sä soitat mulle 2-3 viikon päästä, hei Timo, arvaa mitä, nyt mä keksin. Nyt tuli mulle semmoinen juttu mieleen. Mä niin ootan, mä tiedän sen, että se tulee tapahtumaan. Että sä et tuu niin kuin, okei, ehkä yläkroppa voi vähän niin kuin surkasta, jonkin verran surkastuu hetkellisesti, ja sä turpo reherät heti taas takaisin, kun sä pääset taas riehmaan. Mutta sä suuntaat sen energian ihan varmasti johonkin vitun positiivisen juttuun. Mä sen tiedän susta kyllä. Ja se, mikä tässä on just, niin ei jaksa niin kuin olla edes hirveä. Siis mä oon yllättynyt itsestäni siinä mielessä, että mä en ole ollut vittuuntunut päivää katton käden kanssa. Me ajattelin Toni, mä keskeytän. Ihmiset, Tonilla on just mennyt käsi paskaksi. Mä en tiedä, oliko mä ensimmäinen vai 3. vai 5. puhelin, minkä se teki, mutta se soitti mulle heti ja se on se, moi Timo, arva mitä kävi. Käsi hajosi ja sit sä nauroit siihen päälle. Mä olin silleen niinku, että mitä vittua olisi tapahtunut? Miksi et saa niinku vihanen tässä? Että sä olit niin positiivinen, no ei mitään vittu, oi ei, tää varmaan meni poikki nyt. Ja hymyilit vaan ja heikotit sen päälle. Mä olin, että oot sä kännissä tai jotain, miksi sä niinku naurat tällä jutulle? Tää on vittu vakavaa. Niin, mutta se on turha vittu valittaa silloin, kun paska on jo housussa. Että niin. Ja siis siinä tuli vähän semmoinen fiilis, tiedätkö, että nyt tuli haaste niin kuin tähän hommaan. Ja sitä innostui siitä, että perkele, että, niin kuin, että kerrankin nyt tuli joku vähän kokeilemaan, että mikä tämä äijä on ja tälleen. Niin sitähän purasi heti niin kuin siitä, ja Patrikkikin oli, se laittoi viestiä, että niin kuin, se oli ihan niin kuin joku olisi kuollut, tiedätkö. Että niin kuin, I'm very sorry about your tricep tendon full rupture. Ja mäkin melkein itkin mellulle, että todella hajosi käsi, että ei vittu, mua vituttaa Toni. Et ihan niinku, siis porukalta tuli semmosia viestejä niinku, tyyliin, että niinku, vittu uraa ohi saatana ja sun muuta. Niin itse vaan raapi päähän, että tää on niinku varmaan muille kovempi juttu kuin itselle. Että niin käy vaan laittaa käsi kuntoon ja eihän se nyt ole kuin oikeasti Lapista ei ole vielä lumeet sulannut saakin, niin kun sillä reenata jo täydellä. Niin ja tuommoinen usein voi olla ihan niin kuin siunaus, että sä saat vähän uutta näkökulmaa ja sä joudut tekemään asioita ihan eri tavalla. Niin yleensä se tuo mukanaan kehitystä.
No kerro, Jani, sait sä sitten uuden näkökulman, kun sulla oli se syöpä. Kun sulla oli se syöpä, niin tuliko se sulle sitten niinku uutta, kun se oli aika raaka juttu niin kuin ihan oikeasti. Niin. Miten sä muutuit sen jälkeen? Aloitko arvosta eri asioita tai jotain? Kerro vaan ihan. Mites mä nyt sanoisin? Sanotaan näin, että mä tavallaan kielsin koko sairauden olemassaolo. Eli se oli mulla vähän niin kuin semmoinen selviytymiskeino. Eli mä jatkoin kyllä treenaamista ihan normaalisti. Mä olin töissäkin ihan niin pitkään, kun mä ikinä vaan jaksoin. Mä koitin pitää elämäni mahdollisimman normaalina, vaikka mä sairastin. Ja treeneissä, totta kai mä otin sitten loppuvaiheessa niin vähän ottaa kevyemmin. Mutta mä kuitenkin treenasin niin kovaa, kun mä pystyin sillä hetkellä. Ja selkä oli kipeä, mutta sitten mä tein itse lankuista ja puusta semmoisen tavallaan telineen, että esimerkiksi mä pystyisin punnertaan ja makaamaan selällä, niin että se tavallaan se arpi ja leikkauskohta, niin se oli niin kuin tyhjän päällä. Eli siinä kulki semmoinen tavallaan tyhjä kolo. Eli mä keksin keinot treenata, että mun pää pysyy kasassa, vaikka väkisin. Ja kyllä se on just se rakkaudesta laji. Ja kyllä kun mä kävin sen sädehoidossakin, niin ne hoitajat aina ihmettelivät, että kun sä oot niin hikinen, niin mä tulin suoraan salilta, niin oli vähän niin kuin, että ei tämä ole mikään solariumi, että kai sä ymmärrät, että tämä on aika kova niin kuin syöpähoitaja. Mä pahoittelin usein, että sori, mä oon vähän hikinen, meni vähän tiukille, että mä en ehtinyt suihkua, että ei muuta kuin sädettä selkää. Mutta tuliko sinulla mitään sellaista elämän perspektiiviin muuttumista? Niin, aloitko arvosta eri asioita tai muuttuiko sinun elämän niin katsomus millään tapaa siitä? Mä olisin toivonut, että ehkä vähän enemmän, mutta en mä tiedä, mä oon niin jäärä jätkä, että kyllä mä vaan niin kuin jatkan tätä samaa touhua niin kuin ihan rakkaudesta laji. Ei oikeastaan sinänsä. Totta kai mä arvostan elämää eri tavalla, mutta myöskin ei se tarkoita sitä, että mun täytyy luopua jostain. Näet siihen niin esimerkiksi sille, että jos siellä menet, niin kuin, no heitetään tämmöinen kliseinen juttu, siellä menet ulos ja linnut laulaa ja on nätti kesäpäivä, niin onko se nyt nätimpi kuin aiemmin? Sen jälkeen, no kyllä, se sairastui kyllä, ennen sitä sairastumista. Kyllä mä ehkä tavallaan, joo, jos tuolla ajattelen, niin kyllä mä niin kuin, ehkä mä hetkeksi pysähdyin vähän ja niin kuin, oppisin vähän nauttimaan enemmän. Et mä oon aina ollut vähän semmoinen menijä, tiiäksä, niin kuin, että aina on vähän niin kuin satala siis, niin joo, kyllä ehkä näin. Mulla kävi toi, kun mä selvisin mun masennuksesta. Elikkä kaikki oli ihan vitun harmaata. Siis mikään ei näyttänyt miltään, mikään ei tuntunut miltään. Ja sitten kun se masennuksen, mulla kävi se ihme parantuminen se DMT:n kautta, niin siis vittu, kun maailmaan tuli värit, mä hymyilin koko ajan, mä niin kuin kaikki näytti ihan erilaiset. Et ehkä mä olin pikkuhiljaa alkanut sukeltaa se harmauteen ja synkkyyteen. Mä en niin huomannut sitä kontrastia. Ja sitten yhtäkkiä mä palauduin tavallaan normaaliksi. Niin se normaali maailma näytti niin kuin Liisa Ihmemaalta, tiedättekö niin kuin, että mitä helvettiä, tämä on niin uskomaton paikka. Että toi kävi mulle. Kun ihminen sopeutuu periaatteessa mihin tahansa, niin se on vähän niin kuin, se on huonokin juttu. Että sä niin kuin huomaa ennen kuin sä oot tosi syvällä jossain. Eikä Tonikin sopeutuu siihen, että sä oot paskaraidat koko ajan boksereissa ja siis, kun se käsi on kunnossa, niin en mä jaksa pyyhkiä. Oltaisiin 4 kuukautta menty ilman pyyhkimistä. Mutta mennään tuohon. Mulla niin. Tuli kysymys, niin kun, elikkä volyymista ja intensiivisyydestä treenistä. Elikkä kun kysytään, että pitääkö treenata aina superfailureen ja pitääkö se olla ihan paskana treenistä ja pitääkö sen lihaksen olla kipeä seuraavan päivän? Tällaista mut teiltä haluttiin kysyä nytten. Niin jokainen voi sanoa vuorotellen niin kuin oman, koska meillä on, niin kuin, mä sanoin sen nämä niin kuin treenifilosofioita, niin sanotusti, se miten kukin uskoo ja näkee nämä asiat. Että en tiedä, onko nyt oikeasti niin tarkkaa tieteellistä näyttöä, että tämä on nyt se ainut oikea paras metodi. Niin miten mieltä teidän volyymin, intensiivisyyden ja sen treenin jälkeisen olotilan ja päivä 2 jälkeisen olotilan merkitys on? Jani voi vaikka aloittaa. Kyllä mä olen ihminen, mikä uskoo pumppiin. Että tavallaan jos se lihas ei oikeasti ole täynnä verta, niin en mä tiedä, mä koen kyllä, että silloin se ei ole mennyt kohteeseen. Ihan sama, vaikka tehtäisiin vähän lyhyempäkin sarja, niin kyllä se pumppi on mulle se mittari. Ja totta kai pitää seuraava päivä vähän tuntua jossain, mutta et en mä,
että joku järjetön domssi, niin kertooko se sitten, että se on ollut niin kuin vielä kovempi treeni? Ei, ei mun mielestä. Pitäisi muutama tuohon heittäisiin. Edes volyymiä näin, niin kuin, että työmäärät ja sarjamäärät. Näetkö sä tärkeimpänä sen, että pitääkö tehdä niin kuin, tosi paljon juttuja vai teet sä tosi lyhyitä ja ytimekkäät hyökkäykset ja jätät siihen? Vai pitääkö sun olla se treenin jälkeen, niin kuin, että sä et enää jaksa tai yhtäkään punnerusta? Vai mikä on se mittari tavallaan, että sä tiedät, että nyt on tehty tarpeeksi? En mä tiedä, mä panostan niin kuin laatuun, että vaikka tekisi vähän vähemmän tai enemmän, mutta kunhan se on aina laatu. Jokainen toisto laatu. Ja volyymi, joo, kyllä mun mielestä niin kuin sitä työtä pitää oikeasti olla, että en mä niin kuin jollain kahden sarjalla niin kuin sitä lihasta per liike, niin mä en saa. Että kyllä mun se pyörisi 4/5 sarjas per liike. Että kyllä niin siihen kovan työmäärä. Periaatteessa teet niin paljon töitä kuin pystyt, ja pystyt vielä siitä palautumaan, niin kyllä mä sanon, että se on se avain. Entäs Toni? No tässä niinku, silleen niinku on, että puhutaanko sitten niinku naturaali vai ei-naturaali niinku reenaajasta, tai sitten jos on kehonrakentaja, että onko se nyt sitten niinku, minkälaisella jaksolla sitten menossa. Mutta jos puhutaan nyt vaikka naturaali reenaajasta tähän saumaan, niin aina semmoinen feilureen reenaaminen ei ole järkevää minun mielestä. Et riippuu kuinka tiheällä syklillä sitten reenataan ja tolleen noin, mutta silloin kun mennään niin kuin sanotaan noin, että reenikuormissakin, että mennään siihen, että se on jo 75-80% yli sen niin kuin maksimisarjan, niin ne on jo kehittäviä sarjoja naturaalille. Ja se, mikä on minun mielestä niin kuin reenissä kuin reenissä, niin semmoinen punainen lanka, niin kun sanotaan, että volyymin pitää kasvaa jokaisessa harjoituksessa, tarkoittain sitä, että ei tarkoita tehdä enemmän toistoja tai enemmän sarjoja, vaan tarkoittaa sitä, että esimerkiksi jos meillä on nyt penkkiä 3x8, viimeksi ne on tehty 100-asella. Nyt kokeillaan tehdä ne saalla 2,5. Samalla tekniikalla se on, silloin kasvaa kokonaisvolyymi. Kyllä. Ja tämä on semmoinen asia, mihin minä olen niinku aina niinku perustanut tietyllä tavalla melkein kaiken harjoittelun. Ja se on minun mielestä niinku volyymi on se juttu. Totta kai intensiteetti myös, mutta niin tota, ne voidaan yhdistää ne asiat. Että siellä on kovaa intensiteettiä ja volyymi kasvaa koko ajan. Se on ihan sama, vaikka joo, se on DY-hittiä se treeni, niin volyymi kasvaa. Viikko viikolta. No mä oikeastaan nyt kun Toni vielä päätti tuon DY-hittiin, niin mä oon niin kuin 100% samaa mieltä Tonin kanssa. Meillä on Tonin kanssa muutenkin, me ollaan niin paljon puhuttu treenaamisesta sun muista, niin meillä on käytännössä melkein identtinen se treenifilosofia tuon suhteen. Mä itse, mitä mä reenaan, niin mulla on todella pieni se työmäärä, se volyymi, mitä mä teen. Siis ihan oikeasti mä teen hauviksille 2 sarjaa. Mä teen ne 10 päivän välein. Mun hauvikset on aika mahtavat, niin kuin ihan rehellisesti sanottuna. Ojentajat, ne kasvaa vielä helpommin mulla. Ne oikeastaan mun ojentajat kasvaa tosi paljon. Mä kerron teille ihmiset salaisuuden, miksi mulla on mahtavat kädet. Mulla on 2 salaisuutta. Yksi salaisuus oli Carliton ansiosta olema järkyttävä kevyen kuorman volyymipumppaus. Eli vähän nyt palata siihen, mitä Jani sanoi, että ihan järkytön pumppi. Ja se toimi mulla tosi kovaa. Ja sitten tuli toinen salaisuus. Täysi eri kontrasti, oli raskaat kunneksi, kun mä aloin tekemään voimannostoja penkkejä. Tiedätkö, kun oli 200 kiloa ja sä jarrutat sitä 10 sekuntia sun ojentajilla. Vittuun ei niin kuin lähti turpoamaan, ihan järkyttävä voima, mulla on hirveä voima mun ojentajissa. Eikä noi 2 salaisuutta on ne, miksi mun kädet on niin valtavat käytännössä. On se, että mä oon tehnyt raskaita, hitaita, kontrolloituja punneruksia. Ja sit mulla on ollut hirveetä volyymipumppaa, ihan niin kuin ollaan vittu naruilla, tiedätkö, vaan pumpannut, menee vittu 30 toiston sarjoa restpausella. Että ne on mulla ne sellaiset, ja supersarjoja tehnyt ojentajille tosi paljon. Mulla jotenkin se ojentaja lähti kasvamaan hirveästi, kun sitä kalvoa vaan venytti. Ja tätä mä en usko siis, niin kun, mä en ajattele näin millekään mulle lihasryhmälle, se toimi vaan mun ojentajille ihan uskomattoman hyvin. Että mä teen 2 tai 3 sarjaa ojentajille, that's it, ja se on about 10 päivän välein. Hauiksille tulee 2 sarjaa, olkapäälle tulee 4, 1 eteen, 1 sivulle, 1 taakkeja, ja sitten 1 kokonaisvaltainen, kun pystysoutu tai
tämän kaltainen. Rinnalle tulee 3 liikettä, selälle 5. Et siinä se koko niinku, setti käytännössä mulla on. Mutta mä taas teen ne niinku, super intensiivisesti ja kontrolloiden ja niinku, pakkotoistoja. Ja aina niinku, mä huudan kuin pieni narttu, tiedätkö, kun mä teen sitä. Tämä on taas mun oma metodi, mitä mä tykkään. Ei tämä sovi todellakaan kaikille. Sano vaan, Toni. Tuosta, kun puhutaan tuosta pumppaamisesta ja sitten puhutaan aina sitä kalvosta ja tuota, kalvon venymisestä, niin minä olen sitä mieltä, että siinä ollaan ehkä, voin olla väärässä myös, niin harha teillä, että mietitään, että kalvo venyy. Minä olen sitä mieltä, että siellä kiihtyy, siis se on aineenvaihdunnallista reeniä ja sinne saadaan ravinteita enemmän sinne lihakseen ja sen takia se pumppireeni toimii, mutta se ehkä saatetaan sotkea monesti siihen kalvon venymiseen. Miettikää niin kuin, tavallaan, että miten helvetinmoinen paine meillä pitäisi olla tuolla, että mitä kaikkea meidän verisuonia ja koko elimistön pitäisi kestää, jos meillä venyy semmoinen saakeli, niin kuin, tiedättekö, kalvo, mikä ei periaatteessa veny edes silloin, vaikka autot vetäisi sitä toiseen suuntaan. Niin kuin, ei, että se olisi peräkoukut. Mä voin tuohon heittää, siis sä oot itse asiassa Toni varmaan oikeassa tuosta, että se aineenvaihdunta, että se on varmaan se, miksi mulla ne ojentajat tykkää siitä treenistä. Mutta mä oon koulutettu hieroja, mä oon hoitanut kalvoja ja näin. Niin kalvoa pystyt tosi helposti venyttämään ja saat tosi helposti ikään kuin suorimmillaan niin kuin venytettyä. Itse asiassa mä oon niin venyttänyt mun kalvoja tällä hetkellä mun forkussa ja tai ihan täällä löysä. Mä en tiedä näkeekö sä tuossa videolla, mutta vittu kun heiluu niin saatana paljon ja nyt se on jopa niin kuin pienessä venytyksessä mun käsi. Nyt kun se ei ole venytyksessä, venyt vielä enemmän. Mutta se kalvo, mikäköhän se prosentuaalinen osuus, se on taas joku 70-80% kalvosta koostuu vedestä. Sun täytyy olla todella hyvin nesteytynyt. Jos sä vähänkin kuiva tai tälleen, niin se kalvo tietenkin niin kuin kiristyy ja näin. Eli kun tätä kalvoa lähtee venyttämään, niin tosi tärkeää olisi nimenomaan, että sä oot hyvin nesteytetty ihan kokonaisvaltaisesti, ihan joka puolella. Että se lihas pitää olla nesteinen. Sitä nestettä kannattaa melkein olla jopa se lihaksen ulkopuolella, eikä solun ulkopuolella. Että kaikkien pitää olla tosi nesteinen, niin silloin se kalvo toimii. Ja useasti kalvo repee, mikä tulee, jos se reeni vaikka kestää vähän liian pitkään, se kalvo on vähän kuivunut, tai sä oot ollut auringossa, ja se lihaksen pinnalla oleva vesi alkaa jo vähän niin kuin sieltä niin kuin haihtumaan tavallaan lämpötilan takia esimerkiksi. Että. Mutta joo, Toni, sä oot oikeassa kyllä tuossa, että se aineenvaihdunnallinen juttu varmaan itse asiassa on se. Voi olla tuossa kalvon venymisessäkin, voi olla se juttu niin kuin tavallaan, että voi olla, että me molemmat ollaan väärässä tai sitten ollaan osittain oikeassa, mutta kun meillä on pinnallinen faskia ja syvä faskia, niin meillähän se kalvokäsittely tarkoittaa sitä, että me saadaan ne kalvojen kiinnikkeet, kun se pinnallinen faskia kiinnittyy siihen syvempään faskiaan, niin meillähän tulee se parempi liikkuvuus ja parempi pumppi, kun me saadaan sieltä niitä kiinnikkeitä tavallaan, kun se on jämähtänyt kiinni ne faskiat toisiinsa ja se lihas ei toimi täysin. Niin kyllä. Siitähän tulee myös tuo, että kun sulla on niinku se kyynärvarsi on löysä, niin sulla ei ole niinku jumissa ne faskiat siellä, vaan sä oot saanut irroteltua ne. Mutta se ei tarkoita sitä, että silloinhan ne faskiat on täydessä toiminta niinku laajuudessaan, mutta en ole varma, tarkoittaako se sitä, että sulta olisi kumpikaan faskia siellä venynyt. Ei välttämättä, mutta se on itse asiassa faskiasta voi kertoa semmoisen, että jos otat ruumiin ja sä otat sieltä, avat kantapäästä vaikka auki veitsellä, ja sä vedät sieltä faskiaa kantapäästä, niin sen ruumin pää tekee tälleen, että sä voit vetää sen ruumin pään pelkästään kantapäästä, kantapään faskista. Mistä me saadaan ruumis? Kyllähän niitä pystyy tuottamaan kyllä tarpeen tulleen. Sitä Brasiliassa varmaan niin saa paremmin. Seuraavassa viime jaksossa ihmettelimme, että kuinka ihmisfaskia toimii. Nyt minä ja Timo olen hommannut meille tänne ruumiin. Seuraava podcast tapahtuu se ruumiin äärellä. Joo, sitten se seuraava tapahtuu vankilasta. Joo, niinpä. Mutta nämä on mun mielestä tosi hyviä tällaisia, me vaihdellaan niin oikeasti ajatusmaailmoja tämmöisistä asioista, että niin kuin, no mitä mieltä te olette sitten siitä treenin jälkeisestä kivusta, niin kuin, että kuinka tärkeä se on, koska jos ne jalat vaikka menee ihan älyttömän paskaksi, että sä et pysty kävellä enää, niin se voi olla ehkä enemmän siltä, että siellä on liian kova shokki tai volyymi liikaa ollut ja se on vaan tulehtunut ja sitten se ei enää ole hyvä juttu välttämättä enää, ainakaan jatkuvassa käytössä on jatkuva tulehdustilaisuus kehossa. Jos tulee joku yksi kova reeni ja tulee vähän tulehduskivut, niin
No joo, se voi olla ihan ok, mutta jos on joka viikko semmoinen, niin että sä voit koskea sun etureiteen, niin joku siellä ihan vituilee mun mielestä. Joo, ilman muuta. Se ei niin kuin palvele millään tavalla. Kyllä sun pitää niin kuin olla toimintakykyinen. Et kyllä. Siihen malliin, ehdottomasti. Ja yleensä tällainen tarkoittaa myös sitä, että sun liikkuvuus hajoaa, niin kuin sä sanoit, toimintakykyinen, niin jos et sä pysty mennä vaikka kyykkyyn enää seuraavan päivänä, niin ei siellä myöskään liiku nesteet ja kaikki aineet ei, siellä sun alarajoissakaan silloin ja ravinteet välttämättä. Mutta kyllä jonkin verran pitää tuntea, että jos sä vaikka teet jalat, niin jos sä meet kyykkyyn, niin sä huomaat, että nyt tuntuu. Tai jos sä teet rinnan, niin kyllä seuraavan päivän pitää silleen, no kyllä se on kipeä. Että mun mielestä sen verran pitää olla, että jos et sä oot sitä saa niin kuin tuntuma kipeäksi, niin ei se reini ehkä palvelu sitten tarpeeksi sitä tulosta. Niin, tässä semmoinen sanotaan se, että jos oot nyt makailut tuossa sohvalla vaikka niin kuin tunnin verran ja nouset ylös, niin sit huomaat, että perhana kylläpäs niihin etureisiin vähän tuntuukin, niin just kyllä toi. Semmoinen pitää niin kuin siellä kyllä, olla, mutta semmoinen, että kyllähän ne välillä läpsähtää silleen ylikin, että se on niin kuin oikeasti se kävelykin jo saattaa seuraavana päivänä olla vähän hankalaa, mutta jos on koko ajan semmoista, että sulla on niin kuin jalat niin paskana, että niin että pöntöltä pääse ylös ja sitten pitää samana päivänä reenata vielä jalat, niin en tiedä, onko siinä niin kuin sitten mitään järkeä. Mut omia vaikeuksia on monesti just se, että kun esimerkiksi katot niin kuin monien niin kuin ammattilaiskehonrakentajien vaikka reeniä, niin näyttää, että ne ei tee niin kuin sarjoja ihan loppuvasti. Sitten kuitenkin niin turpoa ja turpoa. Se on ihan läpsyttelyä. Mun mielestä ainakin, mitä mä oon kattonut, niin jos mä reenasin tollaan, niin mä olisin vieläkin CBBs. Mutta sitten sitä on miettinyt joskus, että kun on hirmu huono niin kuin itse, tiedätkö, jättämään, kun puhutaan silleen, että ei tehdä vaikka ihan feilureen, nyt ei ole tarkoitus tehdä feilureen, niin vittu, se tulee aina väännettyä feilureen, niin onko se aina todellakaan hyvää, vaikka olisit ihan niin kuin kehonrakentaja ja kaikki palautumishommat ja sun muut olisi niin kuin oikein viimeisen päälle on kunnossa ja nousukaudet ja kaikki, niin onko se aina hyvä? Mutta siinä onkin isot munat pitää olla, että jos sä jätätkin pari toistoa varastoon, että kehittäisikö se jossakin määrin jossain vaiheessa paremmin jopa kuin se ihan päätyy asti ajaminen. Ainakin sä palaudut siitä treenistä silloin nopeammin, eli jos sä oot vähän ylikuormittu koko ajan, se palautuminen ei kerkeä ottaa vastaan sitä reenin sykliä. Ja sit sä otat yhden reenin, kun sä et mene ihan failureen, niin se kerkeä vähän niin kuin hölläämään. Niin tällaisessa tapauksessa, jos on vähän pidempi treenijakso alla, niin yksi kevempi reenin kierto ei mun mielestä ole ehkä niin hullumpi. Mitä mieltä te olette tässä niin kevyesti? Sama kysymys. No, tässä, niin, no itse mä en pidä kevyitä viikkoja, ellei mulla esimerkiksi tänään nyt, kun mulla on käsi paskana vähän sen, ja mä menen tekemään varmaan vähän olkapäitä, niin ehkä mä teen vähän kevyemmin, mä varon tuota kättä, mutta jos mä niin kuin puhutaan kevennysviikkoja, tai mä teen valmennettaville, niin mä sanon totaalilepo. Lepää, pysy himassa, nuku, anna sun jänteelle kaikille se tauko siitä, koska sä niin kuin teet kevyemmän reenin, niin se rasittaa kumminkin sun jänteitä ja niveliä kuitenkin, ja ne ei sit saa sitä palautumista. Että sun lihas ehkä vähän palautuu paremmin, kun sä treenat kevyemmin. Mutta valmennettaville mä en ikinä sano treena kevyt viikko. Et koska niitä, koska siinä on myös se pointti, että tosi moni ihminen, niin niille tulee vastoinkäymisiä. No mä tulin kiipeästä, en mä päässytkään saalille nyt. Niin niitä treenaamattomia viikkoja tulee tosi nopeasti muutenkin. Sano vaan Jani. No mä oon itse sitä mieltä, että mä en edes osaa pitää treeni kevyenä, niin mulla niinku kevyt viikko tarkoittaa sitä, että mä en mene ollenkaan. Mä olen niinku 5-7 päivää, että mä en edes niinku mieti, mitä sali juttui. Se on mulle kevennys. Se on kevennys myöskin niinku henkisesti. Että mä saan tehdä jotain muuta, täysin muuta. Siinä on sitten kiva palata. Ei mulla häviä niinku viikossa mikään hermotus tai muuta. Mä oon ihan niinku, mä huomattavasti freshimpi, kun mä en ole käynyt siellä. Tässä allekirjoitan kyllä niinku molempien herrojen mielipiteet, että niin en itsekään en tee mitään kevyitä reenejä. Silloin kun reenaan, niin reenaan kovaa. Ja sitten tavallaan, mutta ainut mikä niinku itsellä ottaa niinku silleen särähtää korvaan, on se viikkomääritelmä. Jep. Aina. Jep. Että kevennysviikko, reeniviikko, viikko. Onko meidän palautuminen sitoutunut jotenkin 7 päivään niinku tämmöiseen. Ja samaten niinku esimerkiksi reenikierrot ja kaikki, niin me on pyrkinyt pääsemään siitä viikkomääritelmästä, tiedätkö, niinku oikeastaan kaikessa niinku pois. Että niin
se, monesti se, kuinka itse teen sen, niin mulla nyt on yleensä se yksi lepopäivä. Ja sitten on taas 2 tai 3 reeniä ja sitten on se yksi lepopäivä. Niin mä otan sinne 2. Vähän sen tuntuman mukaan, että jos nyt rupeaa painamaan unet pätkimään, on väsynyt, että rupeaa kolottamaan joka paikkaa ja tällennä, niin hei, ne pari ylimääräistä lepoa siihen heti, kun se rupeaa tuntumaan siltä. Niin se voi olla 4 viikon välein, taas tuli viikot, viikot mutta niin, about, että painetaanko siellä nyt sitten niin kuin 4 reenikiertoa, no riippuu tietysti reenikierron pituudesta sun muusta, mutta niin vähän tilanteen mukaan ne 2-3 ylimääräistä lepopäivää siihen, niin lepopäivän perään, ja sitten vähän haistelee tilannetta uudestaan, miltä ropassa tuntuu, ollaanko valmiita menemään. Toi on vaan niin ja samaa mieltä tuossa, toi toimii tosi hyvin. Mutta sitten taas, jos on kyseessä niin kuin semmoinen ihminen, jolla ei ole niin kuin vielä sitä hirveätä kokemusta siitä omasta kropasta, että mitä se tarvii, niin totta kai, jos me valmennetaan ihmisiä, niin varmistetaan se kokonaispalautuminen, ja saatetaan sanoa, että nyt 5, tai sitten se kokonainen viikko sitten, koska monet ihmiset elää siinä viikkorytmistä maanantaista sunnuntaihin, itse en elä, mutta niin ne halusit aloittaa maanantaina sen reenikierron sieltä kokonaan, eikä se väärin ole sekään, mutta itse haluaa sitä ajattelua viedä aina pitemmälle. Mä heitän tähän loppuun vielä sellaisen, että tosi useasti ihminen, sanotaan, jos sulla on vaikka progressio, että sulla on ohjelma, mitä sä seuraat, sä yrität aina vähän kehittyä jollain tapaa siinä vaikka kyykyssä, penkissä, maasta vedossa vaikka progressiivisena liikkeenä. Tosi monesti mä huomaan aina valmennettavilla, että se maastaveto ei enää kehity. Ei, nyt ei tullut progressio. Mä sain tein viimeksi 16, niin tänään tuli taas 6 tai 15 samaa kuormalla. Et ei saanut enää progressio toistossa. Ja mä sanoin, okei, otetaan 4 ekstra lepopäivää, ja sit sä jatkat siitä, mihin sä jäit. Niin se keskushermosto rauhoittuu siitä kaikesta. Ja seuraavaksi sanoo, että mä laitoin enemmän kuormaa, mä vaan vein, mä tein 8. Sellainen, you're welcome. Et tosi useasti se maastaveto on semmoinen liike. Et jos keskushermosto on liian rasittunut, niin se kehitys, progressio tippuu heti ekana pois. Sen takia voiman nostaa, että useasti ennen kisoja ne ottaa viikon taukoa mavesta. Ne ei tee viikkoa maveen. Ne tekee muita juttuja kyllä pitää sen, mutta maveen ne jättää kokonaan pois ja sitten ne hyökkää sinne viikon levon jälkeen. Tämän mä opin Eduardilta. Oi, ja siis varmaan voimailussakin niin pitäisi varmaan viimeinen pari viikkoa tehdä oikeasti ihan pelkkää nopeusreeniä. Niin se on niin minun, en ole voimailija, mutta niin just tuommoisissa, että esimerkiksi huomaa joku maastavetokin, niin no, tämä nyt menee sitä nopeusreenin ulkopuolelle, mutta jos on halunnut niin oikeasti painoprogressioa seurata jossain maastaveossa ja tuommoisessa, niin se on niin kuin, tee sitä joka viikko niin pitkään kuin se jatkuu, sitten kun se jatkuu, niin tee sitä joka toinen viikko. Esimerkiksi. Sama, niin kuin, sama systeemi, mitä Timo selitti. Tuossa muutama päivä pitempää huiliaa ja sitten jätä se joka toisessa reenissä pois. Toi toimisi esimerkiksi. Siirrytäänkö kysymysten pariin? No niin, mitä sieltä tulee? Ei ole välttämättä tämä. Mä laitoin muutaman, katsotaan, tuliko Suomeen mitään kysymyksiä. Mulla on muutamia, mitä tuli yksittäisesti ihmisiltä. Mikä on teidän sellainen vapaa-päiväbileet? Jos sä saa niin kuin, nyt on vapaa ja mä saan tänään tehdä illalla, mitä mä tavallaan haluan. Joku semmoinen, normaalit ihmiset, semmoiset perusduunerit ajattelee, jää, perjantaina ryyppää mä näin. Niin mikä on teidän semmoinen vapaa-päiväbile? Mitä se pitäisi siellä, ruokaa tai ystäviä tai perhettä? Mikä on teidän semmoinen, että tänään mä illan, teen mitä mä haluan ja tää on se juttu? Mä voin aloittaa. Mä voin aloittaa. Mä voin sanoa, että kunnon ruokafiistit. Ei tarvitse olla semmoista ahmimista, mutta tiedätkö, että tilataan sushit ja sitten siihen päälle vaikka jäätelö ja sitten katsoo leffaa ja niin kun ottaa monta, vaikka 2 leffaa katsoo vaikka putkeen ja on vain jalat ilmassa sohvalla ja makaa ja lepää ja puhelin on ihan toisessa huoneessa, tiedätkö, ei mitään niin kun elektroniikkaa ja ihan vaan niin kun on vaan kumppanin kanssa ja syö ja, tai vaikka kaverien kanssa ja syö ja rentoutuu ja ei pidä sisällä alkoholia ikinä oikeastaan mun tollainen. Toi on se, niin kun, että nyt juhlitaan. Esimerkiksi mulla noi fotoshootti oli viimeksi, niin minä, Mellu ja ne kuvaajat, niin me syötiin 3 tuntia. Ne oli ihan paskana ja mä tilaan vaan lisää ruokaa Uber Eatsillä. Ja
ne oli, mitä helvetti, mä sanoin, tää on se, niinku, tää on mun juhla, tiedätkö, tälleen mä juhlin, että syödään, maataan, rentoudutaan, katsotaan leffaa, jaotaan vähän paskaa, ja se on niinku mulle niinku parasta. Kyllä mulla on ihan sama just, että kyllä se siihen syömisen ympärille, ja hyvää ruokaa, vähän ehkä herkkui, hyvää seuraa, kyllä se niinku, ja oikeasti sitä rentoutumista, ja just nimenomaan, ettei se vitun puhelin ole siinä hallilla. Joo, se puhelin se on niin, tärkeä. Niin, koska sitten sanotaan, että leffaakin, niin sitä koko ajan vähän kyllät, että on puhelin, niin en mä tiedä, siinä menee kyllä keskittyminen ihan totaalisesti. Kyllä sitä halusit. Jaani, mä haluan kuulla sun sanon rehellisesti nyt. Tällainen vapaa-ilta, niin valitsit sä mieluummin sun perheen lasten kanssa, vai olisiko sitten sillä, että sä oot ollut joku sun äijäfrendin kanssa, että sä, niinku, sä pääset tavallaan, koska sulla on se perhearki, me ymmärretään, että sä oot rakastava isä näin, että siinä ei mitään väärää sanoa, että sä on kiva välillä viettää aikaa vaan kaverin kanssa. Mutta jos sulla nyt tulee sellainen tilanne, että saat ottaa vapaillan, niin olisit silleen, että Jenni ja Jaren pyydät siihen ja olette kolmista, tai silleen, vai olisiko sitten vielä, että sä soitat jollekin sun friendille, Kata ja Tonille tai jollekin, ja sitten olette äijän kanssa syötte ja katsotte leffaa. Että... Siis kyllä äijän aika on tärkeet. Sitä pitää olla. Niin. Piste. Koska mulle tää on se hetki, niin kun, että mä oon äijien kanssa. Tää, just tää. Kerta viikkoa, ja mä arvostan tosi paljon, että mä haluaisin tehdä tätä, vaikka ei tässä ole edes nauhoitusta päällä, että ollaan. Me ollaan Tonin kanssa oikeastaan, me tehdään tätä jatkuvasti. Me soitetaan videopuheluita, me ollaan, höllötetään tunti vähän väliin ja jaetaan paskaa. Ja se on mulle tosi tärkeää. Kiitos siitä, että oot jaksanut tehdä sitä. Että oikeastaan koko, me ollaan aina tehty sitä parin vuoden ajan tyyli, että tota... Että, se on mulle tosi tärkeä, kun en mä näe, mä oon Mellun kanssa koko ajan, mulla on äijien kanssa semmoista aikaa, mutta tää on se niin kuin, mulle sellainen, niin kuin, että saa olla äijien kanssa. Että se on tosi tärkeä olla sekin puoli tietysti. Mä rupesin sitä omaa hommaa tuossa miettimään ja silleen, niin kuin, että kun mennään sitten niin kuin mikä päivä vaan, niin oikeastaan joka päivä on niin kuin, sit niin kuin hirmu samanlainen. Sitten mä rupesin miettimään tuossa, niin kuin kerroitte noita juttuja, että niin, et joo, milloin se mun vapaa-ilta on, mutta sitten minä tajusin, että vittu, mun joka ilta on vapaa-ilta. Että niinku, minä joka ilta niinku, tavallaan, niinku, sitten minä rupesin sitä ruokahommaa miettimään, no minä joo, minä syön ne omat ruuat, mutta että, niin, mietin sitten, että hetken, on minä panostan niihin ruokiin joka ilta. Et teen airfryerissä ne ranskalaiset ja sitten on savulohet ja sun muut. Se voisi olla jollekin niinku, spesiaalia niinku, semmoinen, niinku, tiedätkö, tuommoinen ruoanlaitto, mutta sitten rupesin miettimään, että vittu, että mehän panostaa siihen mun ruokaan niin kuin joka ilta. Sitten, niin. No kyllähän se tuossa sohvalla hyvin pitkälti menee, että siinä katsotaan jotakin, mitä sieltä nyt sattuu tulemaan. Me on tosi huono itse käyttämään mitään Netflixiä ja tuommoista, minkä katsoo sitten vähän sivusilmällä sitä, mitä se Elina siinä sitten niin on valinnut ja näin edespäin. Mutta sitten kesällä se on ehkä enemmänkin sitä, että kun on toi saunalautta, niin menee sitten, vaikka ne on ne omat eväät sun muut, niin sitä grillailee siinä ja sitten se sauna lämpee ja sitten siitä hyppii uimaa aina välillä ja tuommoista sitä musa soi taustalla, joku hyvä musa, niin se on niinku sitten kesällä taas se. Tätä mä ehkä vähän hain tässä, että mullakin on siis ihan täysin sama juttu kuin Toni sanoi, että me panostetaan aina illan viimeiseen ateriaan, että meillä on yleensä joku punainen liha, mikä me tehdään tosi hyviä, ja airfryer-rannut, just tämä sama kombo, mutta just toi niinku miten, koska se on arkea, niin mikä on sitten semmoinen arjen ulkopuolella niin tavallaan juhla, niin ehkä toi saunalautta juttu on semmoinen. Että... Aika simppeliksi tämä aika menee, tiedätkö, niin vanhentessa. Nuorempana piti olla, tiedätkö, kaikki pelit ja vehkeet, ja tiedätkö, nyt se on vaan sille, että kun mä saan mun hyvät vihannekset ja saa mennä aikaisin nukkumaan. Se on just se henkilö, jota niin 10-vuotias Timo vihasi, tiedätkö. No, kesä se on grillaaminen, ja sitten lämpimät kesäillat ja moottoripyörä selkä. Se on niin kuin sitä parempi. Just tämä jäi sanomatta, koska melkein unohdin, että palasin moottoripyöräilyyn monen vuoden tauon jälkeen. Ja niin kyllähän se tuossa oli kesällä ja loppukesästä oli kivaa, vaikka illasta, kun oli tosissaan lämmin sun muuta, niin ajella tuohon jonnekin terassille kahville. Kahville kaupunki, että ei tarvinnut olisi pitkään ajella. Ja sama mitä tuli tehtyä tuolla Taimaassa, niin oli saakin niin se prätkä melkein koko ajan siellä alla, niin olihan se nyt vittu siistiä. Niin kuin mäkään en ole mikään reissaa ja moottoripyörä, että täytyy olla satana teltat tai kaikki mukaan. Se on niin kuin, se on hihaton flanellipaita ja pienet shortsit jalas ja taitaa olla vissi kypäräkin, mikä ei ole edes laillinen, niin se on sitä vapautta. Sen kanssa ajelee pienet
Tähän pitää näyttää, joudutte ottaa se kuni. Joo. Mä voin sanoa siinä välissä, että mulla on myös hyvä, että mun muija osaa ja mopo. Mä en, niin että mä voin olla mellun kyydissä. Kato, niin. Mekin varmaan, sä puhut, että hän haluaisi ostaa prätkä, niin varmaan sä olet pitäisi ostaa. Oliko se tämmönen kypärä, mistä sä puhuit? Kato Juman kautta. Joo, just tämmönen. Mulla on itse asiassa ihan niin kuin käytännössä mäkin samalla. Eli. Joo. Tämmin osti Taimaasta itse asiassa. Tämä on varmaan tosi hyväksytty. Tämä maksoi vissiin 20 euroa. Siellä mäkin olen ajellut kolme kesää mä ajellut nyt jo tuommoisen minikypärän kanssa. Ja vaikka se on liikennevalossakin poliisit ollut vieressä, niin ne vaan hymyilee. Että ei poliisi ainakaan niihin. Joo. Toinen on sitten se kromivärinen sotakypärä. Että ei mulla umpikypärää ole edes ollenkaan. Että tämmöiset on potat, mutta se nyt, tuo itse asiassa nyt iski jo heti, kun puhuu tuosta saunalautta hommasta, niin iski jo etukäteen semmoinen pieni haikeus, että no onhan se nyt levinnyt varmaan jo sinne sun tänne, että Tampereellähän tässä ollaan muuttamassa niin kevään mittaan, ja meillä on oma kämppä, tähän on vuokralaiset löytynyt, mutta me ei ole vielä Tampereelta löydetty kämppää. Että niin nyt joo, jää sitten saunalautta hommat ja tommoset, niin melkein krokotiilin kyyneleitä täältä, tiedätkö, Savon sydämestä, kun täältä lähtee Saimaan keskeltä, niin vähän on semmoinen, mutta toivottavasti Tampereelta löytyy vastaavia hommia sitten. Siellä on uudet jutut sitten taas, ei tiedä mitä te löydätte sieltä. Niin. Huomasitteko, mikä semmoinen syvä, okay, pieni hiljainen hetki tuli tuossa? Otetaan seuraava kysymys. Naispuoliset kaverit. Onko teillä naispuolisia kavereita? Ja tuleeko teille siitä jonkinnäköistä draamaa? Ja onko teidän kumppanilla miespuolisia kavereita? Että se on varmaan aika monelle äijälle. No kelataan nyt enempää itseään tai meitä kehumatta, mutta jos jonkun miehen naisystävä hengailisi joku meidän kanssa, lihaksikas bodari, niin se voi, ja se olisi niin kuin itse semmoinen vaikka toimistonapanoja tai semmoinen, joka ei ole ehkä niin itsevarma, niin se voi olla aika kova kynnys, ja sitä voi aiheutua monesti egon takia draamaa, että miksi sä oot vastakkaisen sukupuolen kanssa tekemissä. Niin mitä mieltä te olette, kun puhutaan ihan kaverisuhteesta ja on vastakkaiset sukupuolet, niin onko teillä tällaista kokemusta, ongelmia, mitä mieltä te olette, koska mulla on naispuoleisia kavereita ja meillä on miespuoleisia kavereita ja meille se ei ole mikään näköinen ongelma, mutta mä tiedän, että monessa parisuhteessa voi tulla tällaista. Ja tietysti se intentio siinä suhteessa ja kaikki tämä, että miten sitten olla ja jos syntyy jotain viboja, koska kyseessä on kuitenkin vastakkainosapuoli ja jos kyseessä olisi vielä niin kuin, hyvän näköinen henkilö. Onko teillä mitään tämmöistä kokemusta tai... Voin aloittaa, että kyllä itselläni ainakin on naispuoleisia kavereita ja ketä kohtaan ei ole niin kuin minkäännäköisiä sen enempää tunteita kuin vaikka niin kuin Timoa kohtaan tai muuta niin kuin tälleen. No, muuassa rakastaa niin kuitenkin. Niin, siis niin, no kuitenkin, joo, mutta niin, ei sitä rakkautta enempää. Niin, mutta hei, siis... me ollaan oltu alasti kahdesta saunassa, että sä voi naisen kanssa mennä välttämättä taas alasti saunaan. No. Mä luulen, että Ellulta tuli sanomista, että sä ottaisit joku muija sinne saunalautalle ja menit sitten vähän löylyttelemaan sinne. No en mä tiedä itse asiassa, sanotaan näin, että jos meillä on kaveriporukkaa siellä saunalautalla ollut, en nyt muista ihan tasan tarkkaan, että onko siellä nyt kaikilla aina ollut uikkarit päällä. Että vittu, samaa nahkaa se on tuossa nenän päässä. Että kyllä sitä 34-vuotiaaksi on jo kaiken näköistä kuitenkin kerennyt nähdä. Niin ei se niinku jotenkin mitä vanhemmaksi tavallaan tulee, niin tämmöiset asiat, mitkä olisi ehkä kaksikymppisenä, tai joskus tiedätkö ollut semmoisia, että ei vitja, että tuolla nyt on joku jätkä munasilla, laita hei silmät kiinni, että et varmasti näe. Eiköhän nyt ole niin kuin jokainen tähän ikään niin parit munat ja pimpsat ja tissit nähnyt saakeli, että niin ei ole enää niin vakavaa. Että sanotaan näin, että muutenkin niin rupeaa olemaan vähän sitä mieltä, että ei se silmä mitään varasta. Se on hyvin sanottu. Karusti sanottuna, mutta niin ei jaksa muutenkaan itse ressata semmoisista asioista, että jos niinku, eikä jaksa olla mustasukkainen niinku siitä, että jos vaikka Elinalla on
miespuoleisia kavereita tai olisi tälleen. Jos, siis se on, kaikki on niin pitkään silleen ok, että kun itsekin voi vaikka osallistua keskusteluun, että siellä ei ole mitään salaisuuksia. Se on, se on ihan täysin, se on enemmän kuin fine. Mitäs Jani? Aika vähän on kuin naispuolisia kavereja, sama tota Jennille. Kyllä me niinku viihdytä aika paljon keskenämme. Ja kyllä mä sitten niinku äijien kanssa oikeastaan on pääasiassa. On mun nyt naispuolisia, mutta aika vähän tulee niinku vietetty aikaa. Ja kyllä se yleensä menee sitten niinku treenin merkeissä käytännössä. Niin, joo. Entäs onko Jennillä sitten niinku miespuolisia kavereita, jonka kanssa ei ole töissä lounalla tai jotain tämän tyylistä? No hänellä on kyllä paljon työkaverina miehiin, mutta ei oikeastaan. Aika vähän kyllä. Joo. Mä voin kertoa oman semmoisen lyhyen tarinan. Ei vaan niin kuin ole. Joo, mä voin kertoa semmoisen, mä en kerro henkilön nimeä, mutta hieman mua vanhempi naisystävä, ja ollaan edelleen erittäin hyviä ystäviä hänen kanssa, niin me hengaltiin tosi paljon sillä. Ja sitten jossain vaiheessa, ja voi vahvasti sanoa, että en ollut ainut, että myöskin hän, niin me huomattiin kyllä molemmat, että alkoi vähän ehkä niin kuin tulee sellaista fiilistä tai tunnetta. Ei mitään tapahtunut, mutta huomattiin vähän sillä, että alkoi olemaan. Siis mä en edes ilmoittanut hänelle eikä puhuttu asiasta, mutta me otettiin vaan molemmat silleen hetki taukoa, ei nähty kuukauteen kahteen, ja sen jälkeen se koko niin kuin sellainen fiilistely katosi, ja sen jälkeen oltiin taas ihan frendejä. Me hengattiin vähän liikaa ehkä sitten, niin. Mutta muuten mulla on aina ollut niin kuin, että senkin mä niin kuin huomasin vaan, että ei nyt alkaa vähän vivattaa, ja oli suhteessa kuitenkin, niin se ei ole ihan ok sitten, että alkaa tulee mitään ajatuksia henkilöä kohden. Että senkin voi olla tosi aikuismainen, että jos sä oot vastakkaisen sukupuolen kanssa kaveria tekemisissä, ja sitten jos alkaa yhtäkkiä tulee semmoista fiilistä, niin sitten on sellainen, hei, no, mä oon aikuinen, mä oon suhteessa nyt, niin kuin ollaan nyt aikuisia asian suhteen. Että, niin. Muuten mulla on aina ollut naispuolisia kavereita. Meillä on itse asiassa tällä hetkelläkin tuolla miespuolisen kaverin kanssa reenailemassa sun muuta, että ei siinä niin kuin, ei ikinä mitään sellaista kyllä, mutta varmasti moni ihminen, joka kuuntelee tätä lähetystä, niin niillä tämä voi olla arka juttu ja hyvä, että tuoda vähän niin kuin esiin, että ehkä nuorempana mullakin olisi ollut kovempi juttu, jos mun tyttöystävä olisi lähtenyt joku miehen kanssa reenailemaan tuonne, tiedätkö? Niin. Vaan silleen, no mitä helvettiin, niin kuin, että se voi kyllä, olla. Ikä muuttaa kyllä käsitystä ja kyllä se vaan niin kuin. Se tuo on just tuommoinen niin kuin esimerkiksi mitä itsevarmuutta. Se just oli sanomassa sitä, että niin sehän on niin kuin silloin, että jos tuommoinen asia muodostuu niin kuin ongelmaksi, niin sehän on luottamusongelma niin kuin enemmänkin siinä vaiheessa, jos se ei ole ok. Niin kuin, että esimerkiksi meilläkin on niin kuin yhteisiä kavereita Elinan kanssa niin kuin tosi paljon, että on pariskuntia sun muuta, niin esimerkiksi Elinan paras kaveri, niin se saattaa lähettää minulle niin kuin viestejä. Siis saattaa laittaa niin kuin ihan niin kuin kaverina viestiä liittyen totta kai johonkin asiaan, mikä nyt sitten onkaan. Että saattaa olla ihan jotakin läpäheittoa tai joku vitsikuva tai jotain kaikkea tämmöistä, mitä niin kuin normaalistikin kaverit tekee. Ja se on meille molemmille niin kuin todellakin ihan ok. Et kun ei niissä silloin, kun siinä ei ole mitään salattavaa, niin että se niin kuin luurankoja kaapissa sun muuta, niin semmoistahan sen pitää olla. Kyllä. Okay. Eikä itselläkään nyt niitä naiskavereita nyt ole silleen, että Toni tästä joka päivä lähtee sellin baari jonkun Mirvan tai, Mirvan tai Sannin tai jonkun kanssa kahville, että niin ei niitä nyt ihan silleen niin kuin oikeasti niin kuin tosi paljon ole. Että, ja harvemmin tulee jonkun naiskaverin kanssa niin kuin lähettyä edes niin kuin minnekään kahville erikseen. Että ei se, kyllä se niin kuin kuitenkin siinä mittakaavassa on niin kuin aika pientä. Joo. No mulla oli taas sen mun naispuolisen kaverin kanssa, joka kanssa meni vähän niin kuin ne, tai alkoi huomaamaan, niin me oltiin jatkuvasti, mentiin syömään ja no me treenattiin yhdessä, nyt se alkaa vähän paljastua kohtaan, en enempää sano, mutta me treenattiin paljon, mentiin syömään ja näin ja sillä, että me hengättiin todella paljon kahdestaan. Mä vein ehkä jopa enemmän aikaa hänen kanssa useasti silloinen kuin mun kumppanin kanssa, että et ehkä siinä alkoi myös siitä haistaa, että ehkä pitää myöskin, niin kuin, ja se oli vähän outo juttu. Molemmilla meillä oli vähän kaikennäköistä elämässä menossa. Niin ja se oli ehkä semmoista, että me tuettiin toinen tosi paljon, meidän molempien ongelmia, siinä avauduttiin ja näin. Niin, eikä siinä ole jotain ton kaltaista sitten, että
alkoi tulla sitä tuttua ja turvaa siitä henkilöstä. Mutta ore, seuraava kysymys, nyt päästään vähän hauskempiin. Sä joudut kaksin taisteluun harmaa selkä gorillan kanssa, 1500 kiloinen järkyttävä gorilla. Sä saat ottaa aseen, mutta et ampuma-asetta, eli ei mitään pistolia, mitään tällaista. Yhden aseen. Minkä sä valitsit? Mä ottaisin ehkä, pienen haasteen, mutta semmoinen löytyy noista gladiattori-elokuvista, semmoinen, siinä on joku tämmöinen keppi ja ketju, ja semmoinen jäätävän kokoinen piikkipallo. Mä melkein luottaisin, että sen kanssa kun mä osun, niin se putoo. Onko se vähän niin kuin joku moukari? Mutta siinä on, entä jos se menee joku ohi? Entä jos se menee ohi? Sä swingaat ohi meni ja sitten katsot, niin kuin, että se on, niin kuin, se on vähän kuin sama kuin sanottaisiin granaatin. Heitäkö se granaatin, mutta mitä se väistää? Ja sitten saa sinne, ups. Mutta sanotaan, että se olisi kaikkein reiluin, että en mä ottaisikaan mitään granaattia, vaan niin kuin, että mä koittaisin kohdata se ja katsoa, kumpi meistä nyt sitten on se kuningas. Se oli mielenkiintoinen valinta. Toni. Siis mulle tuli vaan heti mieleen jollakin tavalla tuli, kun on kyse kuitenkin villieläimestä ja ne kaikki niin kuin pelkää tulta. Niin siis riippuu nyt, että saako tässä nyt sanoa, että perkele liekin heitin. Se olisi liian helppo. Mutta se olisi liian helppo. No mietipä Toni, mietin, jos 1500 kiloinen gorilla juoksee sua päin ja sammut vaikka 2 metrin päästä tulta. No joo, se ei kuole sinne sekunnissa, kun sä juoksee sen 2 metriä. Siinä on kans toi, että jos se gorilla on oikeasti mitään trembolen päissä. Se ammut sen siihen liekkimereen silleen, niin kuin oikein rintalihaksi ja jännittäen, tiedätkö siinä. Ja, niin otat sen askeleen sivuun, sun matador, ja se juoksee ohi, kun se härkätaistelun härkä siitä. Sitten se on ihan tulessa. Näin voisi käydä. Mutta sitten jos olisi vielä hoosempi jätkä, niin sulla olisi vain joku soihtu kädessä. Joku semmoinen, tiedätkö, joku tulikeppi. Ja sitten sä saat sen takaa niin kuin jaloille tälleen näin, ja sitten sulla on se keihäs, mikä on tulessa. Niin sä asetat kuin vanha karhuntappaja sen, tiedätkö, sille maahan tälleen näin, ja se kaatuu näin, niin se lävistää se tuli soihtu keppi keihäs homma sitten sen rintakehän tuosta ja se kuolee se gorilla sitten siihen, silleen siinä tuli. Mä mietin jotain samurai-miakkaa, että sillä saisi niin kuin slaitsattu aika nopeasti, kun on niin vitun teräviä, tiedätkö. Mutta sitten taas mä mietin, että jos et sä osu hyvin, ja sitten sä et pysty sille miakkaan yhtään puolustaa. Että siellä samurai-miakkaan sä et niin kuin, sulla on defense 0 sitä gorillaa vastaan, ihan oikeassa. Sä teet tälleen, niin jos sä lyö sen miakkaan, se irtoo sun kädestä. Sä huitaa sen kepin aika nopeasti. Mutta sitten taas mä mietin esimerkiksi vähän ton kaltainen akse, mikä mulla on taustalla, että se on kaksipäinen, mikä se on hakkara, tiedätkö, tyylinen. Niin sitten voisit vähän siinä blokkailla kanssa. Niin kuin, tappara. Tappara. Sellaisella, että jos se on oikeasti painava, tiedätkö, niin sä voisit vain niin tökkiä, ja sitten jos se tulee päälle, niin sitten vaan yrität sillä terällä blokkaa. Mutta ja keihäs, niin mitä sä vittu jollain puisella tikulla, että sun pitää oikeasti osua sitä aika tarkkaan. Mutta toi Jani mainitsema toi pallojuttu, se on aika HC. Sillä sä saisit sen kuin hengiltä. Mun pitää tästä melkein niinku googlettaa, mitä mie tarkoitin esimerkiksi tuolla. Tämähän vaatii totta kai taitoa, että miten niinku karhuja tapettiin ennen, että onnistuisiko se niinku samalla tavalla, että kun ne keihästi niitä karhuja, ne sai sen takajaloilleen just sen karhun, ja sitten ne asetti sen keihään, niin kuin ne härnäs sen takajaloilleen, ja ne asetti sen keihään silleen, kun se karhu niin kuin kaatui eteenpäin, niin se lävisti sen sitten niin kuin täysin. Minä en tiedä, löydänkö meitä tätä havainnollistavaa kuvaa missään, mutta niin ei oikein Googlesta löydy. Millä sitä pitäisi hakea? Karhun keihästys. No, mutta kaikki varmaan ymmärti, mitä tarkoitin. Ehkä. Kyllä se gorilla pelkäisikö sitä tulta? Kyllä siis kaikki villieläimet pelkää jossain määrin tulta. Kyllä ne pelkää.
Mutta siis tässähän nyt on se, että se pitää tulla Brasiliassa, onko siellä on niitä korilloita, niin siellä voi Timo testata. En mä tiedä, onko täällä korilloita. No se on nyt viidakkoa saakin niin siitä ja otat se soihdun mukaan. Ja etit se ruumi. Myö Janin kanssa etitään karhu tänne Suomesta, kokeillaan se karhuhomma. Hei, mutta niin, nyt semmoinen tähän väliin, vai oliko sitä kysymyksiä vielä? Otas muutama tulossa, mutta kerro vaan. Otetaan kysymykset ensin, koska tästä voi tulla, että tämä ei ole niin kivaa juttu nyt. Niin otetaan kysymykset ensin. Okei. Tämä kysyttiin, joku kysyi nopea kysymys. Kumman ottaisit mieluummin toinen jalka pois vai toinen käsi pois? No Tonillahan lähtee tuonne käsi pois pelistä hetkeksi aikaa, mutta kyllä mä varmaan käden irrottaisin, että saisin liikkua vapaasti. Että... Kyllä käsi lähtisi. Joo, Jani. Käsi. Kyllä toi, molemmat jalat on kyllä, ne on tärkeät. Yhden käden kyllä pärjää. Jos se on oikea käsi, niin pystyy kaikki tarpeellisen tekemään. Taitaa hoituu vasemmallakin. Joo, no, hoituu. Kyllä se hoituu. Onnistuisiko teiltä pesuhuoneen lavuaarin hajulukon tyhjennys? Onnistu. Vittu, ei onnistu. Mä tein, mä kaataisin vettä sinne lisää, että toivon, että se niinku... En mä oikein... Kyllähän se iljettävää hommaa niinku on, että minkälainen aarre sieltä niinku joka kerran niinku löytyy. Yleensä ne on yllättäenkin pitkiä. Hiuksia. Selittäkää nyt tyhmälle, eli siis pesuhuoneen... Siis miten sä otat ne putket sieltä, ja sit siellä on sellainen niinku... Siinä on sellainen mutka, ja sit siinä on semmoinen tavallaan semmoinen säiliö. Se säiliö, okay, niin joo, se on tyhjennyt. Sinne kaikki paskeet. Joo, no sen mä oon jo kerran tehnyt kyllä. Ja pari kertaa katsoin, kun muija tehnyt sen mun puolesta, ja katsoin vaan vierestä ja hieronut hartiota. No niin, hyvin menee kulta. Siis sehän kuuluu niinku oikeesti. Siis sehän olisi niinku naisten homma oikeasti, koska niiden hiukset siellä on, mitkä sitä tukkii. Ei jumaliste. Niinku lyhyt hiuksinen mies ei saa sitä tukkoon. Jumalauta. Mitä siitä irtoaa siitä miehestä, että millä se tukkiintuu? Ei mitään. Ei mitään. Se on just näin. Jep. Seuraava kysymys. Joo, jos mä avaisen tuosta. Miten piristää pitkäaikaisen suhteen seksiä? Eli tässä on kyseessä henkilö, joka on 8 vuotta ja seksielämä on tylsää. Miten hän saisi piristettyä sitä? No, jos mä voin sanoa, niin ensimmäinen juttu, mitä pitää tehdä, niin on puhuminen sille kumppanille. Ja selittää asia, niin kuin, että hei, et me ollaan vittu veivattu tätä saatan dogistailin 8 vuotta. Niin kuin, että ei se mitään, se on kivaa, mutta alkaa vähän niin kuin maistua samalla. Jos se kanaari se sama kombolla koko ajan, niin ehkä ei aluksi puhua sen. Toinen, jos ei se uskalla tai jos ei se keskustelu vie eteenpäin, niin se mitä mä oon, niin tosi spontaanisuus. Se toimii melkein aina naisiin. Mä en tiedä ketäänkään se ei oikeasti toimisi. Elikkä, siis ihan oikeasti niin kun otti jossain niin kun extraordinary paikassa, tietysti, autossa tai jossain, ja spontaanisti vaan niin kun uudessa paikassa tai kumppani tulee kotiin, niin siellä odottaa. Tätä mä tein tosi paljon aikoina, että oli niin kun kynttilät ja kaikki tietysti, laitettu ja tuli sitten siellä niin kun valmiissa pöytään niin sanotusti. Naked man seistui siellä Superman asemassa alasti, tiedätkö, keppi pystyssä. Verrannut 25 minuuttia koko ajan ollut ajatuksen mielessä, että pysyy tappi ylhää, mutta kaikki tällainen mun mielestä on toiminut tosi hyvin. Sitomisleikit sun muut, ihan vaan niin kuin, ei edes välttämättä kysy, vaan alkaa vaan tekemään. Koska jos sä kerrot sille, mitä on tulossa ja näin, niin se voi useasti viedä. Että naiset tykkää semmoisesta spontaanisuudesta ja mies vaan ottaa eikä kysy. Melkein jokainen, se toimii tosi hyvin. Niin varmat otteet ja mies ottaa, niin kyllä se lähestulkoon se toimii aina kyllä. Joo, kyllä silleen, samaa mieltä, mutta tuo niin kuin varmaan se, että se on niin kuin, sitten menee niin kuin oikeasti silleen, että se piristyy se homma, niin tuo varmaan pitää olla molemmin puoleista. Kyllä. Niitä juttuja
tapahtuu, niin kuin, niihin panostaa niin kuin molemmat. Kyllä. Mm, ehdottomasti. Ja sitten... Mutta sanotaan näin, että ei se on aina, se on parisuhde, se on ensimmäinen, sanotaan, niin ei se sen puolen vuoden jälkeen, niin kuin se ensimmäinen puoli vuotta, mikä se on, niin se pitää muistaa aina, että se on niin kuin, se on sitten special hommaa niin kuin siinä, että eihän se tule aina jatkumaan samalla tavalla, että se homman eteen pitää ehkä nähdä jossain vaiheessa vähän enemmän vaivaa. Silloinhan kaikki tulee itsestään. Että niin se niin kuin, ei tarkoita sitä, että homma on mennyt huonompaa suuntaan, jos se ei ole samanlaista kuin ensimmäinen puoli vuotta. Se on aina niin kuin se ensimmäinen vuosi ja puoli vuotta, niin se on ihan eri juttu. Sitä ei pies laskea. Ja esileikit, ne naisille toimii, jos se on niin kuin romanttisuus, että se yleensä saa ne aktivoitumaan. Miehille riittää se, että joku tulee vaimo sun lersiin, että no niin hies. Niin kuin, mutta naisille se ei ehkä ihan se, että esileikit, kosketussuudelmat, ne kynttilät, ne ruusut, kaikki tällainen. Ja sitten se tavallaan koita, että sen, niin kuin mä ehkä lähtisin neuvomaan kaikki sellainen, että koita saa, vaikka se rakastaa sen välittää susta, koita saada se rakastumaan sun ajatuksena, että hän ei ikinä ole rakastanut sinua, tai se on uusi henkilö, jonka sä yrität hurmata. Tee se uudestaan. Sillähän se toimii ekallakin kerralla teillä useastikin. Miksi se toimisi uudestaan? Yritä tehdä jotain, mitä sä saisit sen, niin kun, just ne esileikin, ne viet sen deitille ja tälleen, niin kun ottaa oikeasti aikaa ja panostaa. Niin kuin se tosi kliseinen sanotaan. Juuri miettimään, että pitäisikö se vittu vaan Tallinnan laivalta niin varata taas autokanne alta se halvin hytti. Että tällä tavalla se saa rakastua silloinkin, että tässä näin nyt. Se on vittu, miettikää saakin, niin mentiin Tallinnaan silloin ja niin kuin ensimmäiset treffit ja sitten no, ne venyy ne treffit, tiedätkö, että niitä ei ollut niitä varattu mitään, ne ei nyt tietty saakin, että jaksaako sitä toisen naamaa katsoa ja lähtee käymään Tallinnassa vittu Toni varas saatana niin kuin vittu laivahytiin sun muutin, katselin, joo, tuo on ihan hyvä, että ostanut, että tuo ei paljon maksa. Ja no se oli jossain autokanne alla, ei se mitään haitanut, mutta saatana 7 aikaa aamulla tuli niinku siivoja potkimaan ovea, että nyt pihalle sieltä, mitä helvettiä täällä tapahtuu. Ja siis minä luulin, että minä olen varannut semmoisen hytin, että sinne voi jättää kamaat ja käy vaan maissa Tallinnassa ja tullaan takaisin, niin paskan vitut. Meille tuli 5 minuutin äkkilähtö sieltä hytistä, niin piti ottaa kaikki kamaat mukaan ja lähteä Tallinnaan. Ei meillä mitään hyttiä sen jälkeen ollutkaan, eikä ollut vissiin laivamatkaisi takaisin saatu. No, ei se mitään. Tässä sitä ollaan 6 vuoden jälkeen kuitenkin. Mutta kyllä mä sanon niin, just toi että pitää vaan niin kuin... Kun se sanotaan se, miten se meille sanotaan, että ei se ruoho vihreä paino toisen puolen, että pitää vaan niin kuin, hoitaa se oma puoli kuntoon. Niin se, vaikka kuinka kliseiseltä kuulostaa, niin sitten se on. You know? Että jos pidä huolta sun autosta, niin vittu kyllä se hajoaa ennen, mitä myös. Se täytyy huolta, sun pitää pitää sitä huolta ja näin. Parisuhde on vähän niin kuin hyvä auto, tiedätkö? Se on hieno auto, kaunis auto, mutta vie sen saatana huoltoa välillä, pidä sitä huolta kuitenkin. Niin kuin, että... Se voi olla vaikka paras auto ikinä, mutta jos sitä pitäisi huolta, niin se hajoaa ja that's it. Mm. Ja pientä yllätystä ja tämmöistä jännitystä, niin kyllä se on se juttu. Ei liian arkista olla koko ajan. Joo. Sitten nopeita, tosi perus seksikysymyksiä. Tämä on tosi paljon tullut. Kumma valitsisit? Saisit harrastaa seksiä vain lähetyssaarnaajan asennossa vai saisit harrastaa seksiä vain dogistaan asennossa? Mä en ole ikinä hirveä dogistyyppi ollut. Mulla on se, että mä haluan enemmän nähdä sen mun kumppanin, tiedättekö? Mm. Mulla se on tärkeää. Niin esimerkiksi tuossa on kysytään kohta, että valot päällä vai ilman valoja. Niin mulla on tärkeää, että niin mä näen sen ihmisen, tiedätkö? Kaikki miehet on vähän visuaalisia. Pitää nähdä. Naiset ei välttämättä ole. Joo. Mutta onko Jani lähetyssaarnaaja? Mä otan sen. Joo, ehdottomasti. Siihen pystyy kuitenkin niin yhdistämään suutelut ja kaikki tämmöiset. Niin. Se on huomattavasti henkilökohtaisempaa seksiä. Joo, kyllä ehdottomasti. Tosin se hieman, sanotaan kun mennään saan 20 kilon yli, niin se pikkasen on semmoista. Niin mutta kyllä silti. sä voit olla alapuolella myös, tiedätkö? Niin, se on totta. Se on totta. No valot päällä vai ilman valoja? Valot päällä. No totta kai valot päällä. Valot päällä. Kuinka tärkeetä
tai kuinka tärkeänä pidätte suutelua seksissä. Mä voin sanoa näin, että mä tykkään pussailusta. Se toimii mulle, varsinkin seksin aikana näin. Niin se on jotain, mistä mä toimii mulla. Se jotenkin antaa ehkä mulle, mä tiedän, nyt mä itse asiassa ymmärsin, miksi se on tärkeä. Se antaa mulle jotenkin sen käsityksen, että se ihminen on mun kanssa siinä läsnä ja se haluaa mua. Koska useasti voi vaan harrastaa seksiä ja ajatukset voi olla ihan muualla. Siinä, niin kuin, siinä tulee ei pelkästään se sukupuoli yhdeltä, mutta siinä on myös semmoinen niin ehkä tunteellinen, koska suutelua pidetään aika lailla niin kuin tunteellisena asiana, tiedättekö te? Mm. Niin, esimerkiksi huolia te, että he useimmin suutelevat, tiedätkö, että sitten se on vaan niin kuin itse akti. Niin mulle se suutelu on sitten taas semmoinen, niin kuin, että siinä tulee ehkä sitten se, niin kuin, mulle mä tykkään siitä, vaan mitä mieltä te olette? Onko teille suutelu tärkeät seksin aikana? Teettekö sitä joka kerta? Kyllä se on tärkeät. Kyllä se on niinku semmoista, se on myöskin sitä niinku välittämistä, ja se ei ole pelkästään niinku itsestä tyydyttämistä, vaan se on myöskin toisen tyydyttämistä. Ja sä otat sen toisen huomioon. Kyllä ehdottomasti suutelu kuuluu. No, tässä mennään taas ehdottomasti kuuluu, mutta se, että missä määrin, koska taas kun mennään yli 120 kilon, ja sitten kun sulla on sen enää, niin kuin, tiedätkö, niin kuin meikäläisillä, että et saa, niin kuin, minuthan pystyy tappamaan näin, ottaa nenästä kiinni, eikä päästä ikinä irti, niin kuin, tai siis, anteeksi, jos tukkii suun, joo. Niin, kuin, niin minulla ei niin kuin riitä, mulla on tuo toinen sierain vittu niin tukossa aina, niin se menee semmoiseksi, jos olet vähän hengästyneempi, niin semmoiseksi hengenhaukkomiseksi siinä samalla, että mistä saa ilmaa, mistä välistä. Niin tietyssä määrin kuuluu, mutta ei koko ajan. Joo. Mulla on itse asiassa toi sama. Mä tykkään seksin jälkeen, että halalaina ja mä, niin kuin, tulee se rento olla tälleen. Mutta jos mä oon ollut mukana aktissa vahvasti, yleensä se on sieltä, että mä rynkytän käsille sitä emäntää, tiedätkö, tälleen hirveät vauhtia siinä. Niin sen jälkeen, kun se on tehty, niin vittu, kun mun keuhkot hakkaa. Ja sit mä oon silleen, että niin kuin, älä tuu tuon syliin, anna mun vittu ottaa happea. Mä menen niin seinällä tai noja johonkin. No niin, älä kuole. Et mulla on kanssa toi sama, että kun alkaa tuota massaa. Vittu kuulostaa meikäläinen. Just kun tuota massa on, niin sit se niin kuin, alkaa silleen, että kannattaako sitä äijä enää nussiin, kun se kuolee varmaan ensi kerralla vittu sydänkohtaukseen. Okei, okay, kumman valitset? Seksi pahanhajuisen hengityksen omaavan tyypin kanssa, vai seksi henkilön kanssa, jonka kainalot haisee pahalle. Kainalot ehdottomasti, koska mä tykkään sit suutelusta. En mä halua rottia suoda seksin aikana. No joo, kyllä se kainalot, nehän nyt aina haisee vähän. Niin, se tulee vähän sanoa, jos kun sä reenaat, niin sä voit vähän haistaa muutenkin, mutta jos sun hengitys haisee pahalle, niin se on aika... Okei, sitten on kaksi kysymystä. Kumman valitset, haluaisit saada seksi henkilön kanssa, jolla on kauhean mahdollinen aksentti, ja se puhuu sulle tuhmia sanoja, vai henkilön kanssa, joka on ihan täydellisessä hiljaisuudessa, ihan semmoinen täysi mykkä. Kyllä mä otan sen mykkä, joo. Kyllä. Ei se mykkyys. Ehdottomasti. Joo. Tai itse asiassa toi on kyllä aika paha, koska jos se nainen ei pidä mitään ääntä, ja ihan pokerinaamalla siinä vaan niin kuin niin siinä alkaa olla se, että voi vittu, eikö tämä nyt niinku uppoa mihinkään tämä mun perhe? Niin, voinko kaikki sanoa, toinen on ihan, niin, ihan hiljaa paikalla. Mutta sitten jos sä sanot, jäi hyvältä, tiedätkö, jos pitää kuitenkin jonkinnäköistä ääntä, niin sä tiedät, no okei, ainakin se toimii, vaikka se kuulostaa hirveälle. Että... Mä en tiedä, mikä... Mietin nyt joku, siis ihan joku niinku järkyttävän kova Lapin murre siihen. Laitaako sen tonne, voisitko kääntyä? Vittu. Ai etta, hyvä. Ei sille, että siinä murteissa olisi mitään vikaa. Minä tykkään murteista, kun ihmiset puhuu niin kuin murteilla, mutta sitten jos se on oikein joku, no vähän se sama kuin joku vääntäisi oikein leveätä savo kiänny. Niin, ei se nyt ehkä niin kuin ole. Ja sitä tulee niin kuin koko ajan. Ai, mun mielestä Saksan jos puhutaan, mä ajattelen tätä nyt niin kuin englanniksi, niin kuin mä jotenkin, niin. Mä en jotenkin niin kuin pysty ymmärtämään suomen murretta, mutta mä ajattelen englanniksi, niin kuin se saksan aksentti on aika kauheeta, tiedätkö, kuulla, mutta sitten taas saksalaiset naiset, ne on ihan vitun sairaat, saksalaiset on niin kuin ihan friikkejä.
Mutta joo, en mä tiedä. Kyllä mä ottaisin varmaan sen äänellisen, vaikka se kuulostaa ihan hirveellä. Jos on ihan täysin. Sieltä tulee niinku saksalaisella aksentilla sanoo samalla tavalla kuin Arnold Schwarzenegger, että get down! I'm with me if you wanna live. This feels very good. please fuck me hard. Se voi olla ehkä vähän etova. Tiedätkö mitä se just se äijä, joka tulee nyt sinne, niin kuin, vitsi kun minä unohan sen nimeä. Robert. Niin Robert, se otetaan mukaan, se voi matkia sitten, se on Saksasta. Joo. Se on vähän rankkaa kuunnella sitä saksa-aksenttia, mutta kyllä, eiköhän se totu, on mulla olla muitakin saksalaisia kavereita. Viedäksä okei. Is it okay when you... Can I suck your dick? Mä en oikein ymmärrä tätä kysymystä ihan tarkalleen, mutta katsotaan. Eli saisit masturboida vain Pokemon-videolle vai saisit masturboida vain 3 sekunnin pornoklipille? En mä niinku ymmärrä, kuka runkaa millekään Pokemonille, mutta kyllä se... jotenkin just on, että... Mikä Pokemon se toki on, että... Niin riippuu, miten paljon tykkää Pokemonista. Niin, tai jos on Pokemon-sekse, jos sä näet jotkut 2 Pokemonia, niin kyllä ja sinne vetää ihan niin kuin älyttöön settiin, tiedätkö, niin kuin ihan niin kuin semmoista, niin kuin, ollaan me kaikki joskus hentä, että nähdään, kun lonkerot menee sun muuta, niin kyllä sekin voi toimia omalla tavalla, että käyttää vähän mielikuvitusta, mutta sitten taas jos se pornoklippasta 3 sekuntia, kun sitten taas sama klippi, niin kyllä se alkaa varmaan vähän turruttaa silmiä. Mutta toisaalta te otetaan sitä vähän vanhempaa kansakuntaa, jotka runkkasi jo ennen internettiä ja oli lehdet materiaalina. Sehän on topi tuttu. Niin. Kyllä, niin kuin armeijassakin, niin siis siellähän oli niin kuin vessanpöntön takana, siellä oli lehti jemmassa, joka vaihtui viikoittain. Joo, meillä on myös tuvassa oma vaiheltiin. Mutta joo, varmaan se 3 sekunnin pornojuttu mieluummin. Joo, ei Pokemonin mieleen nyt. Viika kysymys. Harrastaisitko mieluummin seksiä humalassa vai harrastaisitko seksiä krapulassa? Janilla on vissi aika pitkä aika, kun viimeksi ollut tai kännissä, mutta joo. En mä tiedä, kyllä mä sanoin, että mitä mä muistan, mitä mä oon ollut kännissä, niin oikeastaan kyllä niin kuin krapulaseksi on ok. Jotenkin niin kuin haluttaa krapulassa. En tiedä mikä, mutta kyllä se on semmoinen... Huiva ja hyvä olo se paska. Joo, se on niin kuin paska ruokaa ja sitten vähän krapulaseksiä, niin kyllä se toimii aina. Se on varmaan siinä jotenkin krapulassa, kun niin paska olo, niin semmoinen niin kuin kaikki dopamiini ja endorfiini ryöppy tuntuu entistä niin kuin varmaan niin kuin paremmalle, niin se voi kyllä mekin sen krapula siitä valitsi. Joo. Kyllä. Joo. Mä yritän miettiä, onko mulla jotain semmoisia järkyttäviä känniseksi kokemuksia, niin niitä on ehkä nuorempa parikymppisenä ollut, että en oikein muista, että ei oikein. All right. Meillä on hyvät tunti 20 minuuttia alla. Joo. Podi lähtee huomenna leikkaukseen. Tsemppiä siihen. Toivottavasti saat jotain kivoja lääkkeitä sieltä sitten mukaas. No, eiköhän sitä selvitä taas. Tässä on ilman kipulääkkeitä mätyt tähänkin asti. Toivottavasti leikkaukset on hyvin ja kaikki onnistuu ja pääset nopeasti taas raudankimppuakin kunnolla. Kyllä. Sen verran hyvä kirurgi ainakin on, että niin pitäisi onnistua. Ja se asia, mikä piti tuossa sanoa, niin rest in peace Sergio Fernandez. Nyt joo, tänään. Oli kyllä aivan järkyttävä. Joku uutinen tuossa olisi Meksikossa, niin ammuttu. Joo. Ammuttu, että niin Hän yritti puolustaa tosiaan, että hänen autoa ryöstetään ja sen, mitä mä luisin, niin 3 kertaa ammuttu päähän. Joo. 3 kertaa päähän? Joo, niin siinä oli. Milos Sartsevi ja Kosen. Niin oli, siinä oli. Mä sen luin kanssa. Aika karu luettavaa. Ja sitten siinä oli vielä, että yrittänyt lasta saada vuosikausia, nyt hän vihdoin sai ja 2 kuukautta vanha lapsia nyt kävi sitten näin.
Kyllä, raakaa on elämä. Elämä on epäreilua, mutta ei se huominen ei ole luvattu kellekään, että se voi lähteä milloin ei, vaan. Että... Se on just näin. Kelat on, jos sä huomenna herät leikkauksista, sitten lääkäri sanoo, ei vittu, hei sori, mä leikkasin väärän käden. Sä käy silleen, että, no voi vittu! Ei kai siinä sitten. Noitakin on käynyt kyllä joskus. No, luotetaan, että niin tuota, se tunnistaa tästä turvotuksesta. Mutta joo, eipä siinä. Otetaan ensi viikolla taas, katsotaan ketkä pääsee linjoille. Ja tota... Hyvä. Ensi viikko. Kiitoksia äijät. Yes. Kiitoksia. Thank you.